Seikkailu, posio ja aurinko paistaa, aivan siis ihana ilma. Mulla on vieressä tässä Heli. Heli kuuluu keltaiseen joukkueeseen, eli Orjas-nimiseen joukkueeseen. Heli, eilen valittiin Tomppa ja Janina kapteeneiksi tuolta nettiäänestyksen kautta. Ja mitkä sun fiilikset oli, kun sä siellä odottelit omaa vuoroasi? No kyllä se vähän jännitti. Siinä istui, että valitaanko ekaksi vai joutuuko viimeiseksi jäämään, mutta hyvin kävi näin ja pääsin Tompan joukkueeseen ja mä oon tosi tyytyväinen. Meillä on älyttömän hyvä tiimi. Joo, aivan. Eli muistakaa käydä siellä netissä äänestämässä kapteeneita osoitteissa www.mtv3.fi kautta suuri seikkailu 2002. Tänään käytiin tosi jännä avainkilpailukisa. Mä en kerro teille vielä tulosta. Saatte nähdä sen illalla suuressa seikkailussa kello 22.30. Siihen asti. Heippa!